Eräs suurimmista muutoksista tulee käsittämään meriliikennettä. Uusi rikkidirektiivi pakottaa varustamot hakemaan uusia polttoaineratkaisuja. Eräs niistä voi olla nesteytetty maakaasu, eli LNG, jonka jakeluinfrastruktuuria energiayhtiö Gasum on rakentamassa. Oikeastaan se täyttää melkein ne kaikki kriteerit, mitä tulevaisuudessa tullaan asettamaan näille laivapolttoaineille. Ja tietysti niin kuin Itämeren tilaa ajatellen, niin kaasu on ympäristöllisesti turvallisempi. Toinen merkittävä muutos tulee tapahtumaan raideliikenteessä. Moottorivalmistaja MTU pyrkii olemaan tuossa muutoksessa mukana. VR muun muassa on aloittamassa dieselvetureiden uusinta hanketta, johon me ollaan mielenkiinnolla lähtemässä mukaan. Vetureiden koko todennäköisesti voi säilyä samana, mutta niissä on enemmän tehoa kuin tämänhetkisissä vetureissa. Kaupunkiliikenteessä luvassa on puolestaan parempaa näkyvyyttä uusien LED-katulamppujen muodossa. Paremman valotehon lisäksi lamput tarjoavat selviä kustannussäästöjä. Tämmöinen perinteinen 125-wattinen elohopealamppu, jonka liitäntälaite syö vielä noin 20 wattia, niin voidaan korvata tapauksesta riippuen joko 27-wattisella valaisimella tai 52-wattisella valaisimella. Eli alle kolmasosaan on mahdollista pudottaa tällaisessa tapauksessa kulutus. Jopa perinteiseen pyöräilyyn on tarjolla uusia vaihtoehtoja. Pyörä on nimittäin nyt mahdollista liittää tietokoneeseen ja lähteä pyöräretkelle aivan uudella tavalla. Eli sinne voidaan pohjalle rakentaa erilaisia reittejä suoraan Googlen karttojen päälle klikkailemalla siitä. Sen jälkeen reitti tallennetaan ja ei muuta kuin ajamaan. Paikka voi olla tietysti mikä tahansa. Se voi olla New Yorkissa, Pariisissa, Roomassa, Suomessa, missä tahansa päin maailmaa. Kunhan se on vaan Googlen Street View-kuvissa. Pyöräsimulaattorilla on eräs ominaisuus, jota pyöräilijät arvostanevat erityisesti syksyisin. Onhan se kiva tietenkin sisällä polkea välillä, ettei tuolla räntäsateessa joudu polkemaan.